Mä oon tullut hakemaan semmosia kaapin ovia. Kaikennäköistä paneelia, listaa ja lautaa. Olen tullut etsimään keittiökaapistoja ja on aika paljon valikoimaa kyllä. Ja kaikki eri ovimallit on nähtävillä. Ja... Tässä meillä on näitä talotyyppejä, joista löytyy kymmenittäin erilaisia, joista voidaan katsoa sinun tontillesi sopiva. Tämä talopaketti on osoittautunut erittäin hyväksi valinnaksi meille. Olemme saaneet toteuttaa pohjaratkaisun aivan perheemme tarpeiden mukaiseksi. Ostan kaikki kuoraudasta, mitä rakentamisessa tarvitsee. Ensinnäkin laadun takia ja toiseksi varmaan toimitusajan johdosta. Kororossa on oikein mukava asioida ja on hyvä yksilöllinen palvelu. Hyvin kukkarolle sopii. Itse asiassa olemme ostaneet kaiken täältä.